nuo aurinkolasit. Kuka sä luulet, että se oli? Tuntuu, että se oli Camilla itse. Ties, että tällaisena päivänä se voi tehdä ihan mitä se haluaa. Siitä kaiken sen käytös oli vähän epäilyttävää. Mä näin sen tuolla. Mä en tykännyt siitä. But I put my pretty smile on. Draamaa, niinku positive vibes on. Tää on milloin päivä ja milloin tykkää draamasta. Nyt niinku pitää sanoa semmonen juttu, että Hanna, sä selkeästi yritit murtaa mut. Sä heitit mua sillä puolella. Mä näin sen sun silmistä. Hän tunsi sen. Hän tunsi sen negatiivisuuden. Mä tunsin, että se... Mistä tää johtuu? Mulle tuli vaan semmonen yhtäkkiä sen mielikuva, että mitä mä Se mitä? Vie se kamera pois. Vie se kamera pois. Okei. Nauraks sä mun tunteille? Nauraks sä mun tunteille? Sä oot mun rakkain ystävä koskaan. Mä oon tosi pahoillani, että mä epäilen. Älä, siis mä kerron sulle, kenet sä näit siellä. Siis mä en tiedä se kamera. Camilla. Jos se sit ois tullut Camilla Bella. Camilla Bella. Kyllä, nimenomaan. Mun on pakko kertoa yksi juttu, mitä mä oon pitänyt sisällä. Noniin. Mä tiedän, että sun on vaikee nyt uskoa tätä. Mut mä tiedän, että me ollaan siskoja. Ainakin puolisiskoja. Aivan puolikkaita. Ehkä ollaan neljäsosa siskoja. Neljäsosa siskoi. Mä tein siis DNA-testin ja kaikki. Tiedätkö, mä otin sulta äsken just yhden hiuksen, sä et varmaan huomannut. Mulla on sellainen kone tuossa puhelimessa ja sit se sanoi, että me ollaan neljäsosa siskoja. Mut sisko... Se juttu on se, että mun isällä on identtinen kaksoisveli. Eli me ollaan siskoja ja serkkuja. Geneettisesti kyllä. Täänkö siskohali? Ota... Ai jaa. Ai tuliko mäkin tähän? Joo joo. Sä olit samaa sarjaa. Kyllähän me kaikki tiedetään, että noi tuolla on vähän, mitä ne on, mutta siis ne on mun rakkaita kultamussukoita. Ne on vähän tollasia kuin ne on, koska ne ei ole tämmösiä girlbosseja niin kuin mä. You know? Like this booty, they don't got it. So that's why. Mä oon pikkasen parempi kuin ne, siis ei lisättävää niinku. Kun mä en tajua sitä, että ollaan niinku ilkeitä silleen niinku tahallaan tai niinku, että joskus ihmisellä on vaan niinku vähän vaikeampaa, että jos ei niinku
joku asuntokauppamene tai jotain, mut sit mä niinku, mitä mä ite teen, niin sit mä niinku hengitän syvään, et ensin tosi syvään sisään ja sit ulos. Niin sit se auttaa, mut kaikki ei tajuu. Siis mä oon muutaman kiinteistön myynyt. Ja tää ei oo asunto. Tää on luukku. Mä en kovin paljon hengää näiden tyyppien kanssa. Enkä tiedä, tuunko hengaamaan niin tämänkään illan jälkeen. Se kiva ilta, mutta sille kaikki draama. Sano sanan seinä tanssi. Kuka? Excuse the fuck me! Siis vittu, mä en mielen kännissä. Ja siis mekin ollaan täällä. Niinku mekin halutaan vähän sitä huomioon. Niinku kerrankin oikeesti, niin mua vähän silleen harmittaa, niin, että joku silleen vie sen. Varastaa. Niin. Mulla on hirveä nälkä. No täytyy mennä hakee syömistä. Pitäisikö juoda vähän vähemmän? Mitä täällä tapahtuu? Mulla on tylsää. Tää bileet on ohi. Mitä? Mut millään saa aina ottaa? Mitä oli vähän sinne koskus? 5. Joo, menee. Se on 2 minuuttia se tulee. Se tulee. Helvetin hyvä. Mun on pakko sanoa, että mulla on parhaat kaverit kaikista niin kuin universumissa, että niin kuin muut, en tiedä, ketä teidän kaverit on, mulla on parhaat. Kaikki. I'm one of them. Hei, hyvää energiaa. Nyt meidän tapellaan. Ja sit mä oon tässä koittanut promota mun uutta hittiä. Mä oon aloittanut sen mun soolo-uran. Se on tosi hienoa. Mä voin laulaa siitä. Anna mennä. Mä voin säestää. Every night in my dreams I see you, I feel you. Se on Spotifyssa. Se voi lataa Berry Della Can't Us. Ja mä oon ollut apulaistuottaja. Apulais. Check that out.